päivitelläs vähän osaston staattisia tietoja. Kanta toimii, kyllä. Täällä on oikein hyvä osastolla päivystävä lääkäri täällä. Erittäin huolehtiva, pitää huolta ihmisistä. Täällä asiat pelittää. Laitetaan vähän... mulla laitettiin tosiaan väärät lääkkeet tuossa noin 2 viikkoa sitten. Ja nyt on täyskielto, ei pääse ulos. Ja oma kanavahan löytyy, kuha. Joo, nyt tulee vartija. Vartija tulee tarkistamaan, pistetään siitä lähetykset eteenpäin. Ja Securitas tulee ja hoitaa sen asian. Kyllä nyt tulee Brutus, Gurmutus tulee hoitamaan asiaa. Ja katsotaan vähän, että mitä tähän tapahtuu. Lääkärihän, mikä se oli Pietiläinen, sehän näkee kanta.fi. Sieltä näkyy ihan suoraan, menee kanta.fi, kirjautuu sinne Kela-kortti, ihan mikä tahansa sinne käy. Ja sieltä kirjaudutaan verkkopankkitunnuksilla, kyllähän se homma pelittää ihan hyvin. Ja taitaa vähän lääkettä, vähän tenoksia laitetaan ja hyvää tulloa.